siitä HJK:n vapaa potku, joka on jo annettu, Mykänen rikkojana. Takapää katselee ja lähettää sitten pitkän keskityspallon kohti Sadikkiä, joka pudottaa sen Litmaselle. Litmanen ampuu suoraan ja ampuu pallon komeasti volleilla alanurkkaan. Jari Litmanen 19 vuoden tauon jälkeen Suomen Cupin loppuottelussa. Hän onnistui silloin edellisenkin kerralla, silloin MyPan paidassa vuonna 1992. Nyt HJK:n valmentava Esa Pekonen oli tuon ottelun toinen onnistunut maalintekijä. Nyt Litti Sadikin pudotus taakse. Litmanen pieni siirto itselle ja siitä puolivolleista suoraan aivan Kuopion palloseuran maalin alanurkkaan. Tästä Hakapään keskityksestä se lähtee. Sadik pudottaa. Siinä on ollut jättänyt Litmasen aivan yksin. Katsokaa Sadikilta, hyvä pudotus. Litmanen pieni haltuunotto itselle reidellä ja siitä lähtee sitten veto, joka yllättää Vilmusen aivan maalin alanurkkaan. Se oli maailmanluokan pelaajalta, maailmanluokan ratkaisu. Ja näin HJK johtaa Suomen Cupin loppuottelua 1-0. Kerta kaikkiaan mahtava puhdas laukaus. Ja just tuo osa-alue tuossa toppareiden edessä, niin se on se alue, mitä nyt niin kuin Litmanen haluaa käyttää hyväksi ja selkeästi pystyy käyttämään hyväksi. Joka 19 vuoden välein hän näköjään haluaa viedä sen pytyn.